muutaman kerran. Täältä näin vähän pidempää vauhtia. Ja pienellä käännöksellä tällä kertaa. Ja sama voidaan tehdä takarenkaalle. Eli koitetaan lämmitellä sitä, pistetään kaikki paino tänne taakse. Ja sitä on mullekin kertynyt Amerikan vuosien aikana. Ja varmasti tääkin takarengas lämpiää. Itse asiassa mä jo eksyin tästä, mä muista mihin piti mennä. Onneksi sain pysäytettyä ja pysäytetty pyörän aikana. Tarpeeksi ajassa. Mutta itse asiassa hiljennetään ihan hetkeksi, koska trialissa kaiken A ja Ohan ei ole vauhti, vaan enemmänkin tasapaino ja pyörän hallinta. Sillä kun me ajetaan trialia jaksoilla kilpailuissa, meidän tarkoitus on ajaa erilaisten esteiden yli ja samalla yrittää pitää jalat jalkatapeella. Ja joka jalkakosketuksesta tulee virhepisteitä. Mutta jaksot ei ole koskaan helppoja. Ja sen takia nämä pyörissä pitää olla hyvä tasapaino ja myöskin hyvä kääntösäde. Sillä jos meillä on vain muutama metri matkaa, missä voidaan kääntää tämä pyörä ympäri ennen seuraavaa estettä. Ja itse asiassa joskus ei edestään ihan normaali kääntösäde riitä. Ja silloin pitää ottaa polkupyörätekniikka avuksi. Eli jos tarve vaatii, mä pystyn siirtämään etupyörää puolelta toiselle tai takapyörää puolelta toiselle. Ja sijoittaa tämän pyörän niin hyvin kuin mahdollista seuraavaan estettä varten. Ja tietenkin meidän pitää varmistaa, että jarrut toimii. No tässä pyörässä on itse asiassa 6 vaihdetta eteenpäin, mutta vain takki puuttuu. Ja sitä vasemmankin tarvitsen pienen rampin avulla. Mutta kaikki näyttää olevan valmista ja mä tiesin, että teitä tullut kuuntelee mun puhetta. Ja me aletaan ajaa näitä esteitä. Aloitetaan täällä pienestä kaksoiskynnyksistä. Se voi suoraan ylös saakka. Käännetään pyörän ympäri. Saman tien alas siihen. Mennään uudestaan tänne. Eli varmaan näette, että takarengas näyttää melkein tyhjältä. Ja itse asiassa mulla onkin vain noin 0,3 kiloa ilmaa siellä. Se ottaa saman vähän parempaa pitoa näissä esteissä täällä tänään. Ja mä näytin noita kurvitekniikan tuossa tasamaalla. Katsotaan, jos mä pystyn demonstroimaan sen tässä liukkaalla vinolla rampilla. Eli mennään alas tästä ihan hiljakseen. Ja sitten tuu käännös siinä. Laitetaan vähän tuntumaan tänne yläilmoihin. Tässä on aika kova tuuli on. Joten ainakin tää rampi tässä ensimmäisenä. Ja itse mä voisin ajaa nämä harmaat kynnykset tästä seuraavaksi. Tää voisi itse asiassa olla 2 huonon kiveä. Eli mä näkisin oikeastaan tilaa otti sitä jalkaa maahan. Ja toivottavasti sitä tasapaino pitää tällä kertaa. Ajetaan tuolla ensimmäisen päälle. Sitten seuraavalle. Noin. Ja alas. Mutta alastulo on aina helppo. Ei me koitetaan ylöspäin. Ja itse asiassa mä voisin koittaa tässä ja näyttää samalla tänne perinteistä trial-tekniikkaa. Eli koitetaan ajaa tuolle ensimmäiselle tasanteelle. Noin. Käännetään tää pyörä ympäri. Eli koko ajan pitää tiedä tarkalleen, missä pyörä liikkuu. Ainakin jos ei halua sairaalan reissua. Mutta eiköhän kaikki on valmista. Voidaan mennä tuonne yläilmoihin saakka. Ainakin mä tasan teille lähes 4 metrin korkeuteen. Ja itse asiassa te voisittekin huutaa mulle, jos takapyörä tulee reunalle, ette mä vaan satu putoamaan täältä. Ei oikein kuulu mitään ihmeessä, siellä on hyvin tilaa takana. Siitäkin selvittiin, että ylöstulo oli aika hankala.
Ja alaskulun kanssa mä haluan olla tosi varovainen, ettei vaan käy mitään vahinkoa. Mennään tässä hyvin rauhassa. No. Oho! Se etujarru haukkaa aina silloin tällä. En tiedä mitä siitä tuli. Onneksi nyt kävi hyvin tällä kertaa. Voisi mennä sinne uudemman kerran. Uhnata. Onnea. Se kääntää uudemman kerran ympäri. Oho. Nyt en tiedä kuinka paljon pidemmälle enää viitti tulla taaksepäin. Mut itse asiassa mä vieläkin pystyn pitää jalat jalkatapeella. Joten ei tässäkään mitään ongelmia sattunut. Kaikki on hyvin kaijaliekkaisia, jos mä vaan saan tän pyörän takas tästä ylös. Ei noin. Ja katsotaan. On se yhtä kiva kuin mulla. Ainakin. Niin sitä pitää. Tänne on tultu nauttimaan, katsomaan hyviä koeja ja tarjouksia ja niin poispäin. Mutta itse asiassa Rajalla kaiken A ja Ohan on, että näette sen läheltä, mitä tapahtuu. Ja sen takia voitaisiin tehdä jotain, mitä tapahtuu. Ihan tässä teidän silmien edessä. Ja tietenkin mä puhun tästä ihmisen ylihypystä ilman mitään rampia. Voisin ottaa yhden kaverin, mikä on auttanut mua sieltä maailmoista, mun fysioterapeutti. Hän osaa varmaan itseäänsäkin laittaa kuntoon, jos jotain tapahtuu. Eli Roni viittisi tulla tänne. Annetaan hänelle raikuvat aplodit. Eka kerta ja todennäköisesti vika kerta. Hän tänne tulee. Veriläntien helpottamiseksi mulla täällä jopa pattu sulle. Eli jos viitit tulla tänne näin, käy tähän makaamaan selälles. Tää tonne päin ja jalat tonne päin. Ykköspuoli, se on se märkä puoli, noin, siinä. Pistää vähän kulmaan sinne. Harjoituksessa muista, että se ei mennyt kovin hyvin. Koitaan nyt eri kulmassa. No, jos käyt siihen makaamaan, vaikka vähän taaksepäin, niin pää jos jalkoihin noin. Ja se kädet siihen vartalon jatkeeksi, jalat suoraan. Ja koitaan olla liikkumatta, myöskin jos pään saat sinne alas. Eli tää on aina kiva tapa kiittää hyvin tehdystä avusta. Eli kun hän avusti mua fysioterapiassa, on erinomainen mies, jos haluatte jotain vaivoja ratkaisevaksi, niin Roni osaa hommansa. Mutta mä haluan kiittää häntä, ja millä mä ajattelin kiittää, niin on ilmaisella hiustenleikkuulla. Eli jos pistät pään alas, niin mulla on tää oma tapa tehdä hiustenleikkuu. Tätä ei parturikoulussa opeta. Mutta kyllähän se siitä menee. Ja tietenkin hiustenleikkuun kanssa saa aina ilmaisen parran ajon. Ja en tiedä. Hän on vähän semmonen vaikea oloinen, eikö se ole? Ja sen takia siitä ei tiedäkään, siinä voi aina jotain tapahtua. Ja siksi mä haluan vielä varmistua viimeisen kerran, että viitit vähän levittää jalkoja, että siinä tapauksessa, jos se hyppy menee vähän lyhyeksi, saatan, että sä alat pyörittää pyörän alla. Ja se ei ole koskaan hyvä, koska tähän saattaa tulla naarmuja ja sitä mä en halua. Eli mä haluan varmistaa, että kaikki on varmasti kunnossa. Ja vielä viimeisen kerran mä haluan varmistaa, että mun etujarru toimii, jos pitää pysähtyä viimeisellä hetkellä. Hän oli viileä kuin vilpyttö, niin sitä pitää. Mutta, niin kuin sanottu, niin yleensä meillä on aika hyvä onnistumisprosentti tässä. Mutta aina on mahdollisuus, että jotain menee pieleen. Niin kuin esimerkiksi, jos mun takarengas menee puhki, tai äijä vapaalle, siinä tapauksessa saattaisi tulla niin sanottu mahalasku. Mutta jos semmonen tapahtuu, niin älä ole yhtään huolissasi. Sillä niin kuin näet, mulla on kaikki turvavarusteet päällä. Eiköhän me siitä selviä. Okei, häviö luuli, että se on jopa hyvä vitsi. Niin eiköhän se ole aika koittaa tätä. Ja mä en tätä halua tehdä yksin. Annetaan hänelle oikein raikuvat kannustusaplodit. Vedetään tästä. Eikä noin. Ja itse asiassa Ronille voitaisiin koittaa sitä vähän eri tavalla. Ja voidaan täältä vauhtia. Noin. Okei, siinä on vielä sydänpilpi, saatiin saman tien. Okei, eli nyt voi nousta. Annetaan hänelle vielä raikuvat aplodit nousta. Kiitos oikein paljon. Mutta mitä olette mieltä? Vielä jatketaan. No okei. Eiköhän meillä on muutamia rampeja, mitä ei olla vielä ajettu. Otetaan tuosta.
Oli vähän irti. Katsotaan, jos se lähtee siitä noin. Se on laatutyötä, laatutavaraa. Otetaan ajaa tämän pyramidin päälle. Seuraavan kerran. Tänne. Ja katsotaan, kuinka hiljaisesti pystyy ajaa tämän puolen alas. Jarruja käyttäen. Noin. Käänny. Eiköhän mennä tuon kolon yli, katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Joo, varaa perille saakka. Tää on pysähtymään viime hetkellä. Ja itse asiassa voidaan ajaa nämä harmaat kynnykset tässä uudemman kerran. Otetaan uudestaan tähän pyörän seuraavalle tasolle. Pikkuista ajan alas siitä. Kun itse asiassa silmät tuntee, että joku meni tässä pyörässä. Saattaa olla takarengas tai vanne meni minut. Katsotaan pystyykö sillä enää ajamaan. En tiedä, se hyppii ihan oudosti, eikö hyvin? No. No ei, se ei näköjään parantukisi niin ylöstään. Itse asiassa me ei olla ajettu noita harmaita kynnyksiä vielä ylös. Voidaan ajaa siihen. Noin. Sitten toiselle tasanteelle ja ylös saakka. Ylös. Nyt mä tiesinkin ennen kuin aletaan ajaa kuripaikkoja. Ja on hyvä lämmin renkaat. Nyt varmaan ymmärrätte, miksi tää rengaspotsikin oli niin tärkeä tälle näytökselle. Vedetään koiramppi tossa syömän kerran. Täällä kertaa takiksella ylikin kokonaan. Ja vähän vauhtia enemmän. Sama voidaan tehdä nää harmailla kynnyksillä. Sama juttu siinä kerralla alas. Pysähdy. Oikeasti voidaan tehdä tää pyramidin kanssa. Vielä uudemman kerran. Pysähdytään se ihan huipulla. Tuuli mei kivasti kun tuonne reunaa kohti. Mutta me ei siitä välitetä. Hyvä onninen, turvaan aina onninen taikolla. Ja heitä on vielä tonne ylös. Melkein kaikki kynnykset ajettu. Paitsi tätä yhtä. Pysähdy. Tiedätkö miksi mulla on nää lasit? Et sä näkis kun mulla on silmät kiinni koko ajan kun mä pelkään ihan yhtä paljon kuin sinne. Ei vaikkaan. Kivahan ne on. Mut yleensä trialissa, mitä vaan me yritetään ajaa alas, niin eikö sitä yritetäänkin ajaa ylös myös? Mitä te mieltä? Joo, voidaan viimeisen kynnystä. Joo. Ei vitsi kerrota mitä tapahtui Seinäjoella viime viikonloppuna. Mutta jos jotain käy, trailerin tulee kuukunta tai pyörän hajoa ja meikäläinen putoaa alas, niin onhan sekin aika näyttävää, eikö niin? Katsotaan tässä aika pieni vauhdinota tähän viimeiseen hyppyyn. Joten kun tarvii käyttää kaikki tehot tässä 300 kakkosmoottoripyörästä ja vartalosta. Ja näin lyhyellä matkalla en ole varma, että riittääkö edes se. Mä luulen, että mä tarvin tosi kovat kannustusapuja mun ystävillä täällä enää, eikö niin? Okei, eli lasketaan 3 alaspäin kaikki yhdessä ja katsotaan mitä tulee tapahtumaan, eikö niin? 3, 2, 1 ja nyt vauhtia. Okei, hei kiitos oikein paljon alusta.
Kiitos Yamaha Center ja All Right, kun toitte tälle ympäri ja